Tervetuloa kuuntelemaan DIKO, eli digiosaamisen kehittäminen Etelä-Pohjanmaan PK-yrityksissä hankkeen podcast-sarjaa digistrategiasta. Hanketta rahoittaa Euroopan sosiaalirahasto ja sen toteuttajina ovat Vaasan yliopisto sekä Seinäjoen ammattikorkeakoulu. Minä olen Siltamäen Marko, projektitutkija Vaasan yliopistolta. Tänään keskustellaan digijärjestelmien merkityksestä tuotannon oikea-aikaisuudessa tai tutummin leanissä. Kanssani asiasta on keskustelemassa operatiivinen johtaja Suvi Blomback LIKO Oy:stä. Kertoisitko hieman itsestäsi? Joo, eli olen tosiaan Suvi Blomback. Tällä hetkellä toimin operatiivisena johtajana LIKOlla. Olen työskennellyt yrityksessä noin 12 vuotta. Kokemusta on ihan suunnitteluinsinöörin hommista, kehityspäällikön ja projektipäällikön tehtävistä. Ja eikä siinä taitaa olla nyt ne tärkeimmät työnkuvaan liittyvät asiat tällä hetkellä. Okei. Kertoisitko, mitä oikea-aikaisuus tai niin kuin lean merkitsee tuotannossa? No, leanin tarkoitushan on poistaa sitä turhaa työtä, mikä liittyy siihen prosessiin ja tuotteeseen tai sen tuotteen tuottamiseen niin kuin lyhykäisyydessään. Eli sillä haetaan sitä sujuvaa läpivirtausta sen materiaalin saapumisesta aina lopullisen kappaleen lähettämiseen. Eli ennen kaikkea tehostaa sitä tuotantoa ja minimoida se hukkatyö. Okei, miten sitten digijärjestelmät liittyy oikeastaan tähän tämmöiseen oikea-aikaisuuteen ja leanin tuotannossa? Digitaalisuushan niin kuin koko aika vahvistaa itseään siellä, että yritykset tarvitsevat entistä enemmän tehostamiseen sitä digitaalisuutta ja sillä halutaan tehostaa sitä prosessin kulkua. Eli kun tavoitteena on jatkuvasti yrityksillä kehittyä ja parantaa prosessejaan, nopeuttaa sitä yksinkertaisten noiden informaatiovirtojen läpimenoa, että saadaan vapautettua sitä resurssia sinne muihin tehtäviin, niin mä näkisin, että nämä digijärjestelmät sit auttaa siinä aputyön minimoimisessa ja ehkäisee sitä päällekkäisten töiden tekemistä. Niin, siihenhän löytyy varmasti paljonkin keinoja ja että miten sitä digitaalisuutta voidaan sit hyödyntää siinä. No miten sitten käytännössä lean-ympäristössä, kun siellä on tämmöisiä digijärjestelmiä käytössä, niin onko siellä tavallaan se tiedon määrä, onko se niin kuin laajaa, mitä siinä liikkuu sitä työn eri vaiheista vai onko sen määrä niin kuin suurta, että millä tavalla sitä niin kuin hyödynnetään tavallaan sitä digitaalisuutta tässä niin kuin leanissä, nimenomaan tässä tämmöisessä niin kuin tehokkuuden hakemisessa nyt esimerkiksi, niin millä tavalla se näyttäytyy siinä ympäristössä? No mä en tiedä, onko tällä hetkellä, kun kumminkin teollisuusyrityksessä itse työskentelen, että onko tällaisissa hirveästi käytössä. Henkilökohtaisesti voin sanoa, että meidän yrityksessä digijärjestelmät on vielä hyvinkin niin kuin, sanotaanko heikosti hyödynnetty, että koko ajan sitä ollaan lisäämässä tokikin. Mutta tietysti se kaikki itsellä ainakin tulee isoja sellaisia visioita, mihin haluaisin sitä digitalisointia hyödyntää. Mutta tosiaan ne hankkeet on vielä aluillaan, mutta esimerkkinä voisin sanoa, koska se tuntuu, että se oli jotenkin mahtava oivallus, että jos sen yhden tuotetunnuksen tai QR-koodin taakse saisi sen tuotteen tietoja
laajasti ja helposti saataville eri työvaiheissa ja työpisteissä. Elikkä esimerkiksi materiaalitietoja, piirustuksia, leikkaustietoja, jos on tullut reklamaatioita kyseisestä osasta, niin niiden tiedot. Ja sitten sieltä tulisi tietysti signaaleja ehkä sinne hankintaan ja muualle, että nyt materiaalit on kulunut näin paljon, kun näitä tuotteita on tehty tai valmistettu, ja hyödyntää niin kuin sitä sen kautta, että niin. Tai sitten sekin, että sillä hetkellä, kun kappaletta tuotetaan ja huomataan, että joku komponentti puuttuu, niin jos sieltä saisi reaaliaikaista tietoa sit sinne työpisteeltä toiselle, esimerkiksi materiaalien hallintaan tai muualle tulisi signaali, että tämä puuttuu, ja sieltä tulisi sitten se puuttuva materiaali sinne työpisteelle ilman, että tarvittaisiin sitten erillistä juoksemista hallin toisesta päästä toiseen päähän. Jees. No oikeastaan just vähän tämän tyyppistä niin kuin siinä ajattelinkin nimenomaan, että jos on niin kuin, esimerkiksi tämä materiaalihallinta tämmöisessä tuotannossa, että tavallaan se niin kuin tuossa liinissä, että niin kuin, nimenomaan se, että miten se varastosaldot tavallaan päivittyy siellä niin kuin mahdollisesti automaattisesti. En tiedä, käytetäänkö esimerkiksi QR-koodilukulaitteita tai viivakoodilukulaitteita tai muita vastaavia, jolloin se päivittyy erilainen tieto siellä. Ja totta kai just näin, että jos siis voisi olla niin kuin ihan tuotteeseen liittyviä piirustuksia sun muita siellä takana niin kuin sisäisesti löydettävissä, niin silloinhan siinä sitten niin kuin tavallaan rupeaa olemaan sitä tietoakin sitten aika paljon siellä järjestelmän sisällä. Kyllä, Kyllä, ja sen näkisin, että se helpottaa juuri sitä, mitä tällä hetkellä niin kuin paljon tehdään, että joudutaan vähän niin kuin etsimään tietoa siitä kappaleesta, erilaisia piirustuksia tai muuta, tai sitten niin. Ja vaikka sen tiedon saisi, niin miten sen saa niin kuin helpommin vielä siihen esille ja näkyville, ettei se mene sitten siihen, että en jaksanut etsiä piirustusta esimerkiksi. Että helpottamaan ihan sitä operaattoria tuolla tuotannossa. Kyllä. Miten näkisit sitten, että minkälainen niin kuin merkitys just näillä digijärjestelmillä on niin kuin sen tuotannon oikea-aikaisuudessa, että jos ajatellaan se nyt sitten ehkä sillä lailla, että vähän, että miten se on nyt tai millainen merkitys se niin kuin voisi olla, että jos niitä hyödynnettäisiin vähän niin kuin enemmän. No se just riippuu varmaan siitä, että miten pitkälle se digitalisaatio viedään, ja niin kuin asiakasräätälöidy, niin kuin on pitkälle meillä esimerkiksi asiakasräätälöityjä projekteja ja tuotantoa, niin näkisin, että sillä niin kuin sinänsä ei suurta suoranaista merkitystä siihen tuotantoon ole, mutta välillisesti sitten just näiden hankintojen, erilaisien komponenttien, kun niitä saattaa olla kymmeniä, ellei satoja komponentteja, niin niiden oikea-aikaisessa hankinnassa ja määrässä tietysti on sitten taas suurikin merkitys. Nyt tietysti jos puhutaan komponenttien hankinnasta, niin siinä ilmeisesti tietysti puhutaan niin kuin alihankkijoista tai muista tämmöisistä, joiden kanssa siinä kommunikoidaan, niin ilmeisesti tässä tulee tietysti myös kyseeseen se, että nämä niin kuin järjestelmien pitää keskustella myös eri toimijoiden välillä. No sehän olisi tietysti yksi välikäsi sit vähemmän, ettei se tieto mene vain niin kuin yrityksen hankintaosastolle, vaan se menisikin suoraan sinne toimittajalle. Okei. No niin kuin sanoit, että riippuu tosiaan varmaan siitä, että miten pitkälle digitalisaatiota niin kuin viedään, niin sitten se järjestelmän merkityskin siinä niin kuin korostuu, mutta varmaan voidaan niin kuin ajatella, että kyllä se niin kuin suuntaus joka tapauksessa yrityksissä on se, että digitalisaatio lisääntyy ja digitalisaation merkitys kuitenkin korostuu. Kyllä, mä näkisin sen niin, että tosiaan sillä halutaan ehkäistä sitä
hukkatyön tai päällekkäisten töiden tekemistä ja nopeutetaan tiettyjä asioita, helpotetaan sitä tiedon saantia ja niin edelleen. Että kyllä mä ainakin näen tällä hetkellä, että se on keino, että millä sitä saadaan vielä tehokkaammaksi. Ja Okei, kiitoksia. Vieläkö sinulla olisi jotain, mitä haluaisit asian tiimoilta sanoa? Eipä oikeastaan, kyllä se tässä taisi olla kaikki, mitä päällimmäisen oli mielessä. Okei, ei mitään. Minä kiitän haastattelusta. Kiitos.